Peilistä katsoen katsotaan, että harja osuu ihan tänne perimmäisinkin hampaisiin. Harjataan näitä purupintoja, jotka on tämmöisiä uurteisia pintoja, huolellisesti. Samalla tahna leviää ympäri suuta. Näin. Sama homma ylhäältä. Tässä vaiheessa voi vähän kallistaa päätä. Näkee paremmin tuonne ihan perälle. Näin. Ja toiselta puolelta. Ja ihan tänne perällekin, täällähän ne reijät pääasiallisesti on. Eli aivan perimmäiset hampaatkin putsataan huolellisesti näin. No, sitten kun on saatu putsattua purupinnat, putsataan kitalain ja kielenpuoleiset pinnat. Ja ne putsaillaan näin. Pieni liike, pieni voima riittää. Ja taas peilistä katsotaan koko ajan, että harja osuu kaikkiin kohtiin ja näin. Sitten liikutetaan seuraavaan kohtaan näin. Ja etuhammasalueella sitten käännetään harja tällä lailla pystypäin. Näin. Ja harja saa olla osittain hampaan päällä, osittain ikenen päällä. Pieni voima, pieni liike. Pehmeä, hyvä harja. Näin. No joo, sitten kun on saatu myös tältä kielen puolelta tietenkin samalla tavalla pestään hampaat ja koko ajan pyritään siihen tosiaan, että nähdään missä harja kulkee. Näin. Etualueelta näin. Kunhan kaikki hampaat on sitten saatu putsattua purupintojen ja kielen puolelta. Sitten siirrytään posken puolelle ja siinä vaiheessa suu kannattaakin laittaa melkein kokonaan kiinni. Jätetään vaan sen verran auki, että sinne saadaan peilistä jonkinlainen näkyvyys. Ja tässä on ideana se, että jos suu avataan isolle auki, niin silloin harja painautuu tuonne hampaita vasten liian voimakkaasti ja tulee sitten hampaisiin semmoisia kulumisvaurioita. Eli nyt kun suu on tällä lailla vain vähän auki, niin poski on löysänä eikä paina harjaa sitten sinne hampaisiin. Ja tässä vaiheessa harja taas osittain hampaan päälle, osittain ikenen päälle. Kulma on tämmönen, pieni voima, pieni liike. Harjasta voi ottaa vaikkapa tämmöisen vähän niin kuin kynämäisen otteen, tämmöisen näin. Ei siis näin, vaan näin, jotta ei tule liian suurta voimaa. Ja pieni voima, se voi olla tämmöinen edestakainen pieni liike tai pyörittävä pieni liike. Ihan kummin vain. Ja taas sen verran kumminkin pyritään pitämään suuta auki, että peilistä nähdään, että harja osuu ihan tänne viimeisiinkin hampaisiin. Näin, ja kun yksi kohta on saatu harjattua, niin siirrytään seuraavaan näin. Ja sama homma tietenkin alaleuassa. Eli tällä lailla näin. Ja sitten näin.